Löytyykö se jotain? Mä tiedän, että tää on niinku Battle Level 7 tyhjiä peliä vaan sitten pelissä. Toivottavasti ei. Tämä repeästi on oikeesti jo jotain. Niitä oli 2007 vuoden peli. Joo. Samoin kuin palasin Fireteam Bravoa. Eiks kodin aloin tullut 2007? 2008... Joo, 2007. Joo. Mä oon Japanis, Kamikaze kato, represent. Joku varmasti 2007 oli heti, odotti tätä näin. Players. Se oli neljä pelaaja. Tää on varmaan ränkytys. Kato vielä se ränkkäämätä. Miten mä pääsin pois? Tästä pelistä. Miten mä pääsin pois, jos on mitään... No niin. Pakko sen... Player match. Custom. Ota se ettinen, se... Okei. Okay. Ei tällä oo. Mikä yllätys. Sotapeli alkaa tällaisella jutulla. Mikä tää nyt on tämmönen oikeeta sotahistoria? Musta mä olenko monta asiaa. Tuotteeko sun New York Spider-Manissa yhtään? Ei kyllä. Oi! Laimeen panosa ikinä. Katsokaa räjähdys. Rautahermot. Kokenut kaiken, niin ei enää vaikuta nuo. Tähtää mut punaiseksi. Kaikki ne ootamaa on vihreä. On jäänyt kentän sotilaalla. Hei, teinkö mä tän väärin? Mun pitää varmaan... Tuolla näkyy objekti. Niin, mun piti mennä taaksepäin. Ja hyökkää kentän ulkopuolelta. Sun on japanilaiset ei kunnioita sääntöjä. Ei. MC Pearl Harbor ja sitten tämä. Tuli sitten sivoksuhautoa rehellisesti ammaa. Japanilaiset on sodan glitchit tappaa kämppäät. Glitchaa niinkin kentän rajalle ja ampuu siellä. Jep. Ei mitään kunniaa. Mähän, mitä tässä tapahtuu? Se alkaa! Ne on hyökännyt jo. Se alkaa. Mä jään tähän istumaan. Ja missä kaikki sotilaat? Täällä juoksuhaudassa aika 5 äijää yhteensä. Mikä on tää? Siksakkiä menee tää. Kato! Panostit kovenee. Aika enemmän lihaa rajalla. Ei kun minne. Kaikki tapetaan samaan kasaan. Tapaan ne sijat. Mä tykkään miten ne ei ammu tästä juoksuhaudasta, vaan ne tulee hitaasti. Se varovasti tulee alas sitä, ettei varmasti sotu. Sen lisäksi niillä kunnian on tyhmiä. Tuo aasialaiset. Mikä oli toi gangsta? No kyllä aika. Hän joo. Lihasohe käyttöön, no missä se on? Midway Street Killers. Tapa ne 2 äijää, jotka tulee sitä pitkästä rantaa. Mä en siis ymmärrä, miksi nää toiseen maailmasta on sijoittunut pelit. Miksi nää kuoli? Mistä se on? Tällehän se ei vaan mitään. Mitenkö mennään oikein? muistikin jotain. No, oikeesti. Kaikki nämä pelit sijoittuu samaan maailmaan. Kaikki Eragonit ja Harry Potterit. Ja nää on kaikki selvästi samasta niinku universumista nää hahmot. Kaikki on olla niinku jotain skitsofrenia potilaa. Niin. Nyt semmosen räjähtävän alun jälkeen päästään tämmöseen... Nyt tuodaan tunnelma. Niin. Kiitokossa. Okei, tai sitten ei. Räiskitään vaan. Mistä nää räjähtävät tulee? Oikeesti, lähtökää. Mä lähden itse juoksemaan. No, niin, katsotaan. Follow orders. Ja mä lähden toisen suuntaan. Aha. Siinä on varmaan joku japanilaisten kierro aina se, mutta... Sä oot ottanut mitään selvää. Mä en edes nähnyt, mitä sen tapahtui, kun mä en kattonut ruutu. Mä keskityin omaan. Mä en kattonut ruutu. Koku, jo, ne on hyvä tänne BB. Tää on laskempi kuin tämä, koska siinä on niinku... Defuse the mind! Sä juokset taas niihin miinoihin. Ei, mutta ei ilmesty siinä maassa silleen. Mä en just nyt, mä keskityin, mitä siinä tapahtui. Mä selvisi, mihin sä kuolit äsken. Jos me menee liian kauas, niin mä seuraan jo käsky. Sä et yritä suojautua tosissaan. Tää tänne puskaa meidän kanssa. Okay. Täällä on oikea suoja. Tässä teet se hiekka sekin takana. Puska on se, missä pitää olla. Siinä on näkynyt näitä miinoja. Ja kun on kiviä, kun ne ilmestyy tässä kohdassa.
Mietin, että miten sokea mä voin olla. Op. Nyt 14 tuonne. Se niinku kertoo tuon vasta niinku sekuntia. Niin ilmestyy varmaan. Ei se pitää mennä varmaan hitaasti tähän viereen vähän niinku Bad Companies. Ehkä tuntuu se ampunen japsit eka tuolta. Mä stikke paine alla toimisesta. Mä en... I ain't got time to bleed. Mä oon tulee purkamaan miinoja. Mä en laita paljon painetta näistä näin. Risti tuleessa. Ammutaan mehtää mun takana. No niin kato. No niin. Mä oon japanilaista ovelutta laittaa miinat maan päällä. Hei, läiskitä ne tommosen samaan kasaan. 10 miinaa tommoja. Räjähtää toisessa varmasti. Ei se semmoselle tietylle semmoselle tehokkaalle etäisyllä, vaan kaikki samaan kasaan. Ei me kukaan näe. No et sä kyllä nähnykään ekalla kahdella kerralla. Jumalauta. No petturi. Seuraa komentoja. Ei saa ajatella itsenäisesti. Muistuttaa armeija. Niin, mutta armeija on kokemus. Se mikä tapahtuu armeijassa, jää armeija. Joo. Kahlaa ruumiitten läpi. Taas yksi puska siivottu. Miljoonan jäljellä. Sota ei koskaan muutu. Ai sun oma. Miten ne omat on tässä? Sillä välissä on jotain japanilaisia, jotka kylvi jotain miinoja sinne. Ja sitten täällä on näiden tukikohta. Hei kato, tää on tää sama kohtaus miljoonatta kertaa. Tuossa on hiekkasäkin takana enää tulee tuo. Tuossa on niinku strategiat kunnossa tuossa vieressä lähellä. Varokaa, ei vaivaa tuolla edes ohjelmamaan sitä kääntymään oikeaan suuntaan. Tuo kääntyy oikeaan suuntaan, mutta se ei siis ammu. Siis on se seinä takaa. Oli niin hyvä puot sitten niitten moraalin murtuja, ne ei uskalla hyökätä. Ai tässä kyllä. Kas se ammu sitä ohi. Tää on niinku kyttä siellä puskassa. Meni meille ne viis äijä, jotka on vielä tänne puskassa. Näyttäis tapahtuvan mitä. Ois tää mukaan maihin nousu. Neljä äijä. Neljä vastaan neljä. Hei, mitä tuo laivasta tekee tuolla taustalla. Se Call of Duty, mikä oli Pleikkari 2, siinäkin oli sinemaattisempi maihin nousu kuin tässä. Tää Ratchet & Clankissäkin on ollut sinemaattisemmat maihin nousut niissä munin pelikentissä. Niissäkin oli neljä vastaan neljä. Ei. Päivä. Mä etenin niihin hiljaa ja huomattavasti. Mitä räjättä? Hei, tää on vähän niinku Medal of Honorissa. Se oli vihollinen se yks toinenkin äijä. Oliko? Se ei vaan ampunut heti, niin se ei näy. Se taitoi, se tiesi, että sä et erota mitä vihollisia omia, niin se niin. Oli vaan, jos mä oon ihan hiljaa tässä, niin se tajuu, että mä se tekoäly oppii. Paini aalto. Tiedä, tuota, seuraava klippi. Ei omia. Okei, tää on ihan hemmetin hyvä peli. Hei, kato auki. Mä otin tuon joku tanssiryhmän, jos ei tule asemmin. Mä tiedän, että tää on niinku imperiaalinen armeija, mutta ei sitä tarvitsisi käyttää niinku imperiaalisen ajan taktiikoita. Se roja tulossa. No jos jotakin ne tuli. Ai sinä. Sano tää äijäne vaan. Hyvä, että kädet sillä on niinku lanteilla. Siinä on tossa kattu, teet kaikki. Tää on niinku se tuntemattomassa sotilaassa, niin se ei seisoo siellä pellolla. Siivotaan vielä viimeiset rotat kolosta. Se vaikka ne ootti tuolla sisällä kiiltistä, että me ammutaan nuo lentokoneet alas. Ne tuli sisältä näistä ovista. Ne odotti täydellistä hetkeä. Siis ei mitään järkeä hyökätä kaikki samassa klimpissä. Sehän niinku olisi niinku liian vaikeeta vasta. Parempi tulla niinku yksi kerrallaan tuota. Niinku 300-asessa.
Mä en seuraa käskyä, hakkaan just ja paljon sitä turpaa sinne. Elä mene sinne. Hei hei hei. Niin se pitää perääntyä. Voi ei, ne jyräävät meidät. Nehän nyt mä tos tapettu niitä kaikkia, kun ne tuli sitten ihan helposti. Pakko perääntyä. Pajatkaa pojat, mitä suojaa. Se tulee kaksi äijää vielä. Voitte viedä lentokenttämme, mutta ette... Kunniamme. Niin. Vaikka me peräännytään. Oho. Sä peräännyt liian nopeesti. Sä peräännyt liian hitaasti. Niin. Mä olin jo niin huolissani, että me ei selvitä sitä. Oi, ei ammus loppuu. Mistä ne tulee? Mistä ne tulee? Mä voin itekin tämmösen, että ne tuli jostain sitä väliä. Tää on niinku japanilaiset oli noin ton klipin välissä. Me tapettiin just 5 miljoonaa japsia tällä saarella, eikö ne oo kaikki kuollut? Ei. Lisääntyy jossain puskassa. Siellä on joku puskassa ne paneella pano epätoivoisesti äkkiä lisää miehiä. Tässä on tannut omaakin tappaa noita. Nyt sulla on 5 granaattia. Voi olla pahita granaattia tuon keskellä. Omien keskellä? Joo. Se vaan teit tossa siistimän näköisen tosta juoksusta. Mä tein tästä pelistä hyvän näköisen. Niin. Tuolla laittaa traileriin, niin myytyy. Mä niin kuin kuvittelin, että teki tämmöisen sotapeliä, niin se olisi täynnä tuommoista siistiä räjähdyksen keskellä juoksemista. Semmoista, semmoista eikä tämmöistä, että juostaan tämmöisiä klippejä vastaan. Ja... Tämä on vaan niin, niin laiskaa tämmöistä, että näin pelintekijät ei edes tiedä, miten tehdään hyvää sotapeliä. Nämä on niin jotain kännykkäpelin kehittäjä, jotka on heitetty tähän. Mä oon tehnyt aikaisemmin matopeliä. Se näkee kyllä noista, että tekoälystäkin, että on aikaisemmin koodattu matopeli. Kenttäsuunnitelusta. Niin. Täällä pelillä on joku outo logiikka, mutta tässä mä en halua edes ymmärtää sitä. Suojaan. Mistä nää tuli? Ne oli tullut talossa varmaan tässä. Niillä on joku sanaluukku siellä. Niin se tuli. Niin ne on siellä, siellä aina se 2 ääjä ja jäljellä äkkiä tähän lisää miehiä. Sen seuraava klimppi tulee, niin sitten sen aikana ne tekee lisää ja sitten ne tulee. Ne tulee kato sykleissä aina. No mutta pitäisi oikeudet. 0G! Niin se on kuolle 250 kertaa. Mut miksi tää on 0G? Koska siinä ei oo mitään tarvii yrittää edes. Mut mä en tiedä tommosen asian, mitä pystyis tekemään. Joo, mun mielestä niitä on ollut jossakin. Hei, jotain dramaattista tapahtuu taas tuolla. Oho, tää on tää. Tää pakollinen tämä kohtaa sinne sotapeleissä. Kato, eka kertaa siistiä räjähdyksiä täällä. Me yrittää sit tehdä tästä siistin näköistä. Voi kauhuja. Tää aina. Missä se merkki on tuolla? Tää on hyvä... Pitäisikö siihen lopettaa? Joo. Joo, näkee. Mitähän niin. Pelejä me sitten pelataan? Mitä vittua? No niin nyt. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Miten on joku rotta suussa? Nyt rupee tapaamaan, nyt rupee tapaamaan. Four. Great. No niin, nyt tarvitsee kyllä päätä. Syös. Mitä? Mä tiesin, että tulee, että tää on tosi